Sinä perkele kolle, olisi se veennen raha, perkele! Älä, älä, älä! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitu mulkku. Life is
Jaha, no ehto möllykkä tää sinullekin. On se kyllä helvettiläinen, kun nää immeisetkin, kun ne ei tai... Mene säkin kotiis. Joo, ja voetaan väliin. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Jaksa kattoo sun naamaasi.